Tervetuloa pelaamaan Muumipeikko-peliä! Ajattelin, että olisitte auttaneet minua keräämään tarvikkeet ruokaan ja pelastamaan, mitä pelastettavissa on haisulin alaspotkimista aineista. Varokaa patoja ja kattiloita, etteivät ne putoa päällenne. Kerron teille, mitä aineksia haluan teidän noutavan. Voitte laittaa tarvitsemani ainekset tähän pöydälle, muut kiinni saamanne tavarat voitte laittaa lattialle. Teidän on kerättävä kaikki reseptin ainekset ennen kuin lähdette täältä. Pitäkää kiirettä. Teillä on vain 3 mahdollisuutta. Jos ne epäonnistuvat, niin ruoka pilaantuu ja meidän on aloitettava alusta. Kyllä, kyllä. Nyt me lähdemme liikkeelle, emmekä jää tähän lörpöttelemään. Laittaa lattialle. Teidän on kerättävä 3 reseptin ainekset ennen kuin lähdette täältä. Juuri niin. Ohjaa pikkumyytä näppäimistön nuolinäppäimillä ja välilyöntinäppäimellä saat myyn laskemaan tavarat käsistään. Kyllä, kyllä. Nyt me lähdemme liikkeelle, emmekä jää tähän lörpöttelemään. Voisitteko hakea hieman sipulia, ruokaa? Nyt tarvitsen juustoa pataan. Voisitteko hakea hieman rypäleitä ruokaa? Minä sain sen! Voisitteko hakea hieman munia ruokaa? Minä kannan roskia. Nyt tarvitsen rypäleitä pataan. Oi, kumpa haisuli voisi hieman rauhoittua. Nyt tarvitsen omenaa pataan. Tarvitsen maitoa.
maitoa pataan. Oi, nyt tarvitsen banaania pataan. Minä kannan roskia. Nyt tarvitsen juustoa. Voisitteko hakea hieman sokeria ruokaa? Sehän sujuu hyvin. Nyt tarvitsen porkkanaa pataan. Hieman sipulia ruokaan. Haluatteko yrittää taas uudella reseptillä? Ilmestyy paikalle. Varo, ettei sinua lakaista roskiin. Nyt tarvitsen jauhoja pataan. Varo, ettei sinua lakaista roskiin. Minä kannan roskia. Älkää unohtako hakea hieman hilloa. Voisitteko hakea hieman maitoa ruokaan? Minä kannan roskia. Apua! Minä jäin kiinni lattiaharjaan! Voisitteko hakea hieman juustoa ruokaan? Nyt tarvitsen jauhoja pataan. Nyt tarvitsen rypäleitä pataan. Varo, ettei sinua lakaista roskiin. Vähältä piti! Nyt tarvitsen sieniä pataan. Haisuli, lopeta! Nyt tarvitsen sipulia pataan. Kautta häntäni. Se tästä vielä puuttuu, että rouva Viljonkka ilmestyy paikalle. Varo, ettei sinua Voisitteko hakea hieman appelsiinia ruokaan? Homsu, sinä voisit lakaista haisulin roskiin! Upsista! Joko te haluatte luovuttaa? Nyt on kaikki juhlien ruoka palanut pohjaan. Haluatteko yrittää taas uudella reseptillä? Apua! Oi, kumpa haisuli voisi hieman rauhoittua. Ruoka on nyt valmista. Haluatteko nyt jatkaa seikkailua? Nyt voimme jatkaa ruoan tekemistä. Nyt tämä vaikeutuu! Ei! Ei se mitään, että ette ehtineet saada viimeistä reseptiä valmiiksi. Meillä on silti riittävästi ruokaa juhlia varten. Jatkaa.
matkaa eteenpäin. Tämä on Muumipapan uni. Sinun pitää auttaa häntä lentämään pallolla majakalta kotiin. Varo lintuja, hemuleita ja lentokoneita sekä avaruusolioita. Katso, Muumitalo on tuolla ja Muumipappa on herännyt. Mainiota! Tehtävä on suoritettu. Muumipappa on hereillä. Siellä on Nuuskamuikkunen. Ja Muumipappakin on herännyt. Sepä hyvä. Tehtävä on suoritettu. Tehtävä on suoritettu. Tämä on Muumipapan uni. Tehtävä on suoritettu. Hyvä! Siis jatketaan! Katso! Muumitalo on tuolla! Ja Muumipappa on herännyt! Mainiota! Katso! Muumitalo on tuolla! Hyvin napattu!
Muista, että tämä on vain leikkiä. Sinä voit aloittaa! Luulenpa, että sinä voitat. Oletpas sinä taito. Muumipappa saa aloittaa. Mutta eihän tämä ole mahdollista. Nyt sinä voitat minut. Minusta sinä pelasit erittäin viisaasti. No niin! Neidin aloittaa! Voi! 1, 2, 3, 4, 5 rastia! Voi! Nyt sinä voitit minut. Minusta oli hauskaa pelata kanssasi. Nyt saat kovan vastuksen. Sinä voit aloittaa nyt! Mutta eihän tämä ole mahdollista. Nyt sinä voitat minut. Minusta sinä pelasit erittäin viisaasti. Nyt valmistamme raketteja juhliin. Olen jo päättänyt, miltä ne näyttävät. Noudatat vain piirustuksia. Sinun on tehtävä vähintään 5 rakettia. Mutta ennen kuin aloitat tehtävän, ehdotan, että kokeilet konetta hetken aikaa. Vasemmanpuoleisella vivulla säädät väritelaa. Kun olet valinnut värin, paina väripainiketta. Silloin väri valuu putkea pitkin muottiin. Muista valita raketti ennen kuin valitset kuvion. Valinta tehdään oikeanpuoleisella vivulla. Nyt voit valita, millä kuviolla rakettisi täytät. Kas niin, raketti on nyt valmis. Alhaalla on painike, jolla pääset käsiksi tehtävään. Sepäs oli hieno.
Mikäs tässä oikeastaan on vikana? Pitipäs se rakettiteline tänään vauhtia. Taitaa olla vikaa hammasrattaissa. Pui nyt. Valitsen nyt raketti, jossa on 3 raitaa. Täytettynä sinisillä spiraaleilla. Sinulla on 30 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Nyt haluan raketin, jossa on 2 raitaa. Täytettynä vihreillä tähdillä. Sinulla on 10 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Erinomaista. Nyt haluan raketin, jossa on 1 raita. Täytettynä keltaisilla spiraaleilla. Sinulla on 10 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Täydellistä. Valitsen nyt. Jaa, tuo ei ollut nyt ihan sitä, mitä ajattelin. Jaa, Ei. Tuota en halua. Sinulla on 10 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Erinomaista. Valitsen nyt raketti, jossa on 3 raitaa. Täytettynä vihreillä spiraaleilla. Sinulla on 10 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Sepäs oli hieno. Valitsen. Aa, miten hieno. Nyt haluan raketin, jossa on 2 raitaa. Minne se nyt lensi? No kävikö siinä taas niin? Pitänee tarkastaa kone. Raketit taitavat jo riittää. Haluatko lopettaa nyt? No sitten jatkamme. Sepäs oli hieno. Raketit taitavat jo riittää. Haluatko lopettaa nyt? No ei kun hyvät voinnit ja kiitos avusta. Nyt teemme kutsukorttia juhlaan. Sinä ja minä. Reunoilla on paljon kuvia, joita voimme käyttää. Sen kun vaan valitset kuvan napsauttamalla ja vedät sen keskelle olevalle valkoiselle kortille. Voit vaihtaa tekstin kaksoisnapsauttamalla sitä. Jos haluat nähdä paremmin, miltä kortti näyttää, napsauta silmää täällä alhaalla. Jos sinun pitää pyyhkiä koko kortti puhtaaksi, napsauta pyyhekumia. Kun olet tyytyväinen korttiin, napsauta kynää, jotta minä voin katsoa, hyväksynkö sen. Meidän on tehtävä vähintään 5 korttia, sinun ja minun. Kun haluat palata takaisin seikkailuun, napsautat vain minua. Juuri niin. Jos tietokoneeseesi on kytketty kirjoitin, voit yrittää korttien tulostamista. Yleensä se onnistuu. Sen kun aloitetaan. Tässä. Myös siitä tuli. Vielä yksi tyylikäs kutsukortti. Mutta sinähän tiedät, että meillä on niitä jo riittävästi. Tästä kortista minä. Myös siitä tuli erittäin hieno kortti. Meidän ei tarvitse enää tehdä enempää. Jos haluat. Mitä lu. Thank you.
tämä kortti. Myös siitä tuli erittäin hieno kortti. Meidän ei tarvitse enää tehdä enempää. Jos haluat palata seikkailuun, sen kun napsa. Kaasun! On erittäin hyvä. Ehkäpä pitäisi yrittää vielä yhtä näytelmää. Hyvä. Thank you.
kannattaisi kokeilla useampia ääniä. Katsotaanpas, keksisimmekö sen sijaan hieman pidemmän sävelmän. Tämä oli minusta oikein soma pikkukappale. Tästä saat 3 pistettä. Tämä oli minusta oikein soma pikkukappale. Tästä saat 5 pistettä. Miten hienoa! Mahtavaa! Ihmeellistä! Mainiota! Kuule, Vili Jonkka ehkä ilmaantuu juhliin. Meidän on kyllä hieman hiottava tätä melodiaa. Tästä saat 0 pistettä. Ei hassumpaa, mutta vieraamme ovat niin nirsoja. Tästä saat 0 pistettä. On sitä kummempiakin kuultu, mutta en valitettavasti voi hyväksyä tätä sävellystä. Tästä saat 0 pistettä. Hei, näetkö? Tuolla on resiina, jolla me voimme liikkua Muumilaaksossa. Mitä tässä odotellaan? Tule! Laitapas vähän vauhtia! Katsokaa, teatterin takana oli avain.
Ehkäpä tämä sopii tuohon lukittuun oveen alhaalla. Kiirehtikää matkaan, jotta vieraat ehtivät juhliin. Menkää nyt jakamaan kutsukortteja Muumilaaksoon. Eikös ole jo aika jakaa kutsukortit? Olin unohtanut resinahuoneen avaimen tähän kynäpurkkiin. Olkaa hyvä. Tästä alhaalta kartasta näet, minne raiteet menevät. Jokaisessa umpikujassa asuu joku muumien ystävistä. Meidän on kutsuttava vähintään 3 ystävää ennen kuin palaamme kotiin. Tule, lähdetään matkaan. Karttaan on merkitty rastilla 5 paikkaa, jonne meidän pitää mennä. Kun kuljemme umpikujaa, kartalla vilkkuu rasti ja näyttää, missä mennään. Meidän on kutsuttava juhliin vähintään 3 vierasta. Tule, lähdetään matkaan! On tullut ja muumipeikoilla on kohta kekkerit. Tästä saat kutsukortin, jonka me olemme tehneet Nipsun kanssa. Näetkö? Tuutikki on tuolla. Hänkin on odotellut muumien heräämistä. Haha, tavataan juhlissa! Emme ole vielä jakaneet kutsukortteja. Oletko varma, että haluat palata? Nyt menemme suoraan takaisin muumitalolle. Juhlat odottavat! Tervetuloa taas kotiin. Miten kutsukorttien jako sujui? Minä jään tähän ottamaan vieraat vastaan, joten te voitte mennä hetkeksi aikaa puutarhaan. Juu, tule, mennään puutarhaan muiden luo. Woo!
Kirjoita nimesi. No hei, Nipsu! Miksi sinä olet niin suru? Me saimme kutsukortit valmiiksi. Laitamme ne toistaiseksi tänne näytön alareunaan. Hei sitten! No, moi! No hei, Nipsu! Miksi sinä olet niin surullinen? Olen luvannut muumimammalle tehdä kutsukortit juhlaan, mutta en keksi yhtään mitään. Haluaisin auttaa niin mielelläni. Älä huoli, Nipsu! Me autamme sinua tekemään kortit! Ihan kun... Laitamme ne toistaiseksi tänne näytön alareunaan. Totta kai me autamme sinua, Muumipeikko. Tavataan sitten! Vain! Me palaamme luoksesi ihan kohta. Tämä on pisteluettelo. Sinun nimesi on täällä, jos selvität koko seikkailun. Haluatko jo lopettaa? Hei sitten! Haluatko pelata pallopeliä? Valitse seikkailusta yksi peli tai puu. Aloitetaan!
se loppui.